Joo, sä oot... Niin, sä oot niin. Sille sun ruotsalaisen kontaktille voi olla käyttöä. Kaupunginjohtaja oli ihan liekeissä. Ja sitten Matkaneuvoja otti vastaan ajoneuvoja. Hyvä, kun me jäin tämän kuvaamaan. Kun lähdetään siihen eteen. Kuskille tämä matkaneuvoja, että se on kun paikka me istuu. Tämä se sisseen sopii. Nyt on vähän enemmän tämä, kun kyllä on tänne hyvin. Tämä kaveri ajaa ajoneuvoja. Se on uskon kasva oikeassa kohdilla. Ei vapaa sitä, että se ei ole yksi maailma. Vai mikä?
mielenkiintoista paikasta toi raja. Alkoopastimesta. Niin, niin mäkin muuta päättyy tänne vaihteen jälkeen. Joo, tässä on kyllä ammennut. Onko siellä vastaan tulijoita? Onko siellä vastaan tulijoita? Ei. Yeah.
kaukana sitten pari raiteita toisessa. Thank you.
Niseen 35. Että tota... Joo, mutta joo, mutta ne... Silloin, mutta tota... Vahvasti näyttää kyllä siltä, että tota... Espanja. Mutta kyllä kyllä tullaan yksinään. Ukraineina. Espanja. Niin. Joo. On just... Sekavärinen pari. Ei ne ole edes yhdessä.
se eilen rukkoja, se on vaan eilen telefon. Onkohan tuo se, mikä lähti just ennen tätä? Nyt näkyy sen valo. Kyllä se on meidän kiinni. Juuri ja juuri. Jäi toi 111 niin kuin tohon koko yö. Joo. Tähän on tommonen jotenkin.